Kolmas Baarukin kirja. Esipuhe. Baarukin kertomus ja ilmestys. Liittyen niihin sanoihin, kuvaamattomiin asioihin, jotka hän näki Jumalan käskystä. Siunattu olet sinä, oi Herra, Baarukin ilmestys. Baarukin, joka seisoi Geljoen varrella. Itkien Jerusalemin vankeutta, kun myös Ahimelek oli Jumalan käden varjeluksessa Agripan maatilalla. Ja hän istui näin kauniilla porteilla, jossa lepäsi pyhien pyhä. Todella minä Baaruk itkin mielessäni ja murehdin kansan tähden, ja että Jumala oli antanut kuninkaalle Nebukadnessarille luvan tuhota hänen kaupunkinsa, sanoen, Herra, miksi asetit tuleen viinitarhasi ja teit sen autioksi? Miksi teit tämän? Ja miksi, Herra, et maksanut meille jokaisella rangaistuksella? Vaan johdatit meidät tällaiselle kansalle, niin että he pilkkaavat meitä ja sanovat, missä on heidän jumalansa. Ja katso, kun itkin ja sanoin tällaisia asioita, niin näin Herran enkelin tulevan ja sanovan minulle, ymmärrä, oi ihminen, suuresti rakastettu, älä murehduta itseäsi niin suuresti Jerusalemin pelastuksesta. Sillä näin sanoo Herra Jumala kaikkivaltias. Sillä hän lähetti minut eteesi tehdäkseen sinulle tunnetuksi ja näyttääkseen sinulle Jumalan asioita. Sillä sinun rukouksesi on kuultu hänen edessään, ja se on mennyt Herran Jumalan korviin. Ja kun hän oli sanonut tällaisia asioita, minä olin hiljaa, ja tuo enkeli sanoi minulle, lakkaa ärsyttämästä Jumalaa, ja minä näytän sinulle muita salaisuuksia, suurempia kuin nämä. Ja minä, Baaruk, sanoin, niin, niin, Herra Jumala, elää. Jos näytät minulle ja kuulen sanasi, en enää puhu. Jumala lisätköön tuomiotani tuomiopäivänäni, jos puhun tämän jälkeen. Ja voimien enkeli sanoi minulle, tule, ja minä näytän sinulle Jumalan salaisuuksia. Ja hän otti minut ja johdatti paikkaan, johon perustus oli asetettu lujasti, ja jossa oli joki, jota kukaan ei voinut ylittää, eikä mikään henki kaikista niistä, jotka Jumala loi. Ja hän otti minut ja johdatti minut ensimmäiseen taivaaseen ja näytti minulle suurikokoisen oven. Ja hän sanoi minulle, astukaamme siitä sisään. Ja me astuimme sisään. Kuin siipien kannattelemina noin 30 päivän matkan pituuden. Ja hän näytti minulle taivaassa tasangon. Ja siellä oli ihmisiä, joilla oli härkien kasvot, ja hirvien sarvet, ja vuohien sorkat, ja lampaiden reidet. Ja minä, Baaruk, kysyin enkeliltä, kerro minulle. Minä rukoilen, mikä on taivaan vahvuus, johon me matkustimme, tai mikä on sen kokonaisuus, tai mikä on tämä tasanko, että myös voisin kertoa ihmisten pojille. Ja tuo enkeli, jonka nimi oli Phanuel, sanoi minulle, tämä ovi, jonka näet, on taivaan ovi. Niin suuri on myös sen vahvuus, ja jälleen niin suuri kuin etäisyys pohjoisesta etelään, niin suuri on tasanko, jonka näit.
Ja jälleen voimien enkeli sanoi minulle, tule, ja minä näytän sinulle suurempia salaisuuksia. Mutta minä sanoin, rukoilen sinua, näytä minulle, mitä ovat nämä ihmiset. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka rakensivat riidan tornin Jumalaa vastaan, ja Herra karkoitti heidät. Ja Herran enkeli otti minut ja johdatti minut toiseen taivaaseen. Ja hän näytti minulle siellä oven, niin kuin ensimmäisessä, ja sanoi, astukaamme siitä sisään. Ja me astuimme sisään, kannettuina siivillä, noin 60 päivän matkan pituuden. Ja hän näytti minulle siellä tasangon, sielläkin tasangon. Ja se oli täynnä ihmisiä, joiden ulkonäkö oli kuin koirien ja joiden jalat olivat kuin hirvien. Ja minä kysyin enkeliltä, rukoilen sinua, Herra, sano minulle, mitä nämä ovat. Ja hän sanoi, nämä ovat ne, jotka neuvoivat rakentamaan tornia, sillä ne, jotka näet, ajoivat joukoittain sekä miehiä että naisia tekemään tiiliä, joiden keskuudesta tiiliä tekevä nainen ei saanut vapautusta lapsen syntymähetkellä, vaan synnytti tehdessään tiiliä ja kantoi lastaan esiliinassaan ja jatkoi tiilien tekemistä. Ja Herra ilmestyi heille ja sekoitti heidän puheensa, kun he olivat rakentaneet tornin 463 kyynärää, noin 230 metriä korkeaksi. Ja he ottivat käsiporan ja alkoivat lävistää taivaan sanoen, nähkäämme, onko taivas tehty savesta vai pronssista vai raudasta. Kun Jumala näki tämän, hän ei antanut heidän tehdä sitä, vaan löi heitä sokeudella ja puheen sekoittamisella ja teki heidät tällaisiksi kuin näet. Ja minä Baruk sanoin, katso Herra, sinä näytät minulle suuria ja ihmeellisiä asioita, ja nyt näytä minulle asioita Herrasta. Ja enkeli sanoi minulle, tule, jatkakaamme eteenpäin. Ja me jatkoimme enkelin kanssa tuosta paikasta noin 185 päivän matkan pituuden, ja hän näytti minulle tasangon ja käärmeen, joka näytti olevan pituudeltaan noin 200 plethoa. Ja hän näytti minulle tuonelan, ja se oli synkkä ja kammottama. Ja minä sanoin, kuka on tämä lohikäärme ja kuka tämä hirviö sen vierellä. Ja enkeli sanoi, lohikäärme on se, joka syö niiden ruumiit, jotka kuluttavat elämänsä syntisesti. Ja se tulee niistä ravituksi. Ja tämä on tuonella, joka itsekin läheisesti muistuttaa sitä. Siinä on myös juo noin kyynärän merestä, joka ei vajoa ollenkaan. Baruk sanoi, kuinka tämä tapahtuu? Ja enkeli sanoi, kuuntele. Herra teki 360 jokea, joista kaikkien suurimmat ovat Alphias, Apyrus ja Kerisus, ja näiden tähden meri ei vajoa. Ja minä sanoin, rukoilen sinua, mikä on se puu, joka johdatti Aadamin harhaan. Ja enkeli sanoi minulle, se on viinipuu, jonka enkeli Sammael istutti, josta Herra Jumala oli vihainen, ja hän kirosi hänet ja hänen kasvinsa. Ja myös tästä syystä hän ei antanut Aadamille lupaa koskea siihen.
ja siksi paholainen kateellisena petti hänet viinipuun kautta. Ja minä Baruk sanoin, koska myös viinipuu on ollut sellaisen pahan syy ja on Jumala tuomion kirouksen alla ja oli ensin luodun tuho, kuinka se toimii nyt? Ja enkeli sanoi, sinä kysyt oikein, kun Jumala laittoi verenpaisumuksen maan päälle ja tuhosi kaiken lihan, ja 9400 tai 9400 jättiläistä, ja vedet nousivat 15 kyynärää ja korkeampien vuorien, silloin vedet menivät paratiisiin ja tuhosivat jokaisen kasvin, ja se poisti kokonaan oksineen viinapuun ja heitti sen ulkopuolelle. Ja kun maa paljastui vedestä ja Noa tuli ulos arkista, hän alkoi istuttaa kasveja, joita löysi, mutta hän löysi myös oksan viinipuusta. Ja hän otti sen ja mietti itsekseen, mitä tämä on. Ja minä tulin ja puhuin hänelle asiat siihen liittyen. Ja hän sanoi, istutanko sen vai mitä minun tulee tehdä. Koska Aaron tuhottiin sen tähden, minä myös en halua kohdata Jumalaa, Jumalan vihaa sen tähden. Ja näin sanoen hän rukoili. Ja Jumala paljasti hänelle, mitä hänelle tulisi sille tehdä. Ja kun hän oli rukoillut rukouksen, joka kesti 40 päivää, ja anottua monia asioita, ja itkettyään hän sanoi, Herra, vaadin sinua paljastamaan, mitä tälle kasville tulee tehdä. Mutta Jumala lähetti enkelinsä Sarasaelin ja sanoi hänelle, nouse Noa ja istuta viinipuun oksa, sillä näin sanoo Herra. Se karvaus vaihtuu makeudeksi ja sen kirous vaihtuu siunaukseksi. Ja se, mitä siitä tuotetaan, tulee Jumalan vereksi. Ja niin kuin sen kautta ihmiset saivat tuomion, niin sen jälkeen Jeesuksen Kristuksen Immanuelin kautta he saavat kutsun ylös ja sisäänpääsyn paratiisiin. Tiedä siis, oi Baruk, että niin kuin Aadamin kautta tämä puu oli tuomioksi, ja niin oli riistetty Jumalan kunniasta, niin myös ihmiset, jotka nyt juovat siitä pohjattomasti viiniä, rikkovat pahemmin kuin Aadam ja ovat kaukana Jumalan kunniasta. Ja antavat itsensä ikuiseen tuleen, sillä hyvää ei sen kautta tule, sillä nuo, jotka juovat siitä liikaa, tekevät näitä asioita. Ei veli sääli veljeä, eikä isä poikaansa, ei lapsi vanhempiaan, vaan viinin juonnista lähtevät kaikenlaiset pahat, niin kuin murhat, aviorikokset, haureudet, väärät valat, varkaudet ja sellaiset. Eikä se vahvista mitään hyvää. Ja minä Baruk sanoin enkelille, anna minun kysyä sinulta yhtä asiaa. Herra, koska sanoit minulle, että lohikäärme juo kyynärän verestä, sanoin sinulle myös, kuinka suuri, sen vatsa on. Ja enkeli sanoi, sen vatsa on tuonella. Ja niin kuin taakkaa heittää 30 miestä. Niin suuri on sen vatsa. Tule sitten, ja minä näytän sinulle suurempia tekoja kuin nämä.
Ja hän otti minut ja johdatti, minne aurinko menee. Ja hän näytti minulle vaunut ja neljä, joiden alla palaa tuli. Ja vaunuissa istui mies, päässään tulinen kruunu. Ja vaunuja veti 40 enkeliä. Ja katso, lintu kierteli auringon edessä noin 9 kyynärän päässä. Ja minä sanoin enkelille, mikä on tämä lintu? Ja hän sanoi minulle, tämä on maanvartija. Ja minä sanoin, Herra, kuinka se on maanvartija? Opeta minua. Ja enkeli sanoi minulle, tämä lintu lentää auringon vierellä ja laajentaen siipiään se ottaa vastaan auringon tulisia säteitä, sillä jos se ei ottaisi niitä vastaan, ihmislaji ei säästyisi, eikä mikään muukaan elävä luonto, mutta Jumala osoitti tämän linnun tähän. Ja se laajensi siipiään ja minä näin sen oikeassa siivessä hyvin suuria kirjaimia, suuria kuin viljan puintihuone, korkeudeltaan noin 8000 modil. Ja kirjaimet olivat kultaa. Ja enkeli sanoi minulle, luen ne. Ja minä luin, ja ne menivät näin. Ei maa eikä taivas tuo minua esiin, vaan tuliset siivet. Ja minä sanoin, Herra, mikä on tämä lintu ja mikä on sen nimi? Ja enkeli sanoi minulle, sitä kutsutaan nimellä Phoenix. Ja minä sanoin, ja mitä se syö? Ja hän sanoi minulle, taivaan mannaa ja maan kastetta. Ja minä sanoin, ulostaako lintu? Ja hän sanoi minulle, se ulostaa madon, ja madon uloste on kaneli. Ja kuninkaat ja ruhtinaat, jota kuninkaat ja ruhtinaat käyttävät, mutta odota. Ja tulet näkemään Jumalan kunnian. Ja kun hän sen puhui minulle, tuli ukkosen jyrähdys. Ja paikka, jossa seisoimme, tärisi. Ja minä kysyin enkeliltä, Herra, mikä on tämä ääni? Ja enkeli sanoi minulle, nyt enkelit ovat avaamassa taivaan 365 porttia ja valoa eroitetaan pimeydestä. Ja tuli ääni, joka sanoi, valon antaja, anna maailmalle kirkkaus. Ja kun minä kuulin linnun äänen, minä sanoin, Herra, mikä on tämä ääni? Ja hän sanoi, tämä on se lintu, joka herättää kammioistaan kukot maan päällä. Sillä niin kuin ihmiset tekevät suunsa kautta, niin tekee myös kukko merkitäkseen ne maailmassa omalla kielellään. Silloin kun enkelit olivat laittaneet auringon valmiiksi, kukko huutaa, ja minä sanoin, mistä aurinko aloittaa työnsä sen jälkeen, kun kukko huutaa. Ja enkeli sanoi minulle, kuuntele Baruk, kaikki asiat, joita näytin sinulle, ovat ensimmäisessä ja toisessa taivaassa ja kolmannessa taivaassa aurinko kulkee ja antaa valoaan maailmalle. Mutta odota, ja tulet näkemään Jumalan kunnian. Ja kun puhuin hänen kanssaan, minä näin linnun, ja se pieneni ja pieneni, ja hetkessä palautui täyteen kokoonsa. Ja sen takana oli loistavan auringon ja enkelit, jotka vetivät sitä, ja kruunut sen päällä. Näky, johon me emme voineet katsoa. Ja katso, kun aurinko paistoi, Phoenix levitti siipensä.
mutta minä, kun katselin sellaista kirkkautta, täytyin suurella pelolla ja pakenin enkelin siipien suojaan. Ja enkeli sanoi minulle, älä pelkää Baruk, vaan odota ja näe myös sen laskun. Ja näet myös sen laskun. Ja hän otti minut ja johdatti minua kohti länttä. Ja kun laskun aika tuli, näin jälleen linnun tulevan sen edellä. Ja niin pian kuin se tuli, minä näin enkelit ja ne nostivat kruunun sen päästä. Mutta lintu seisoi uupuneena ja siivet kasassa. Ja katsellen näitä asioita minä sanoin, Herra, miksi he nostivat kruunun auringon päästä ja miksi lintu on niin uupunut? Ja enkeli sanoi minulle, auringon kruunu, se on kulkenut koko päivän. 4 enkeliä ottaa sen ja kantaa sen taivaaseen ja uudistaa sen, koska se ja sen säteet on saastutettu maan päällä. Siksi sitä uudistetaan joka päivä. Ja minä Baruk sanoin, Herra, miksi sen säteet ovat saastutettu maan päällä? Ja enkeli sanoi minulle, koska se katselee ihmisten laittomuutta ja vääryyttä, nimittäin aureuksia, aviorikoksia, varkauksia, kiristyksiä, kuvien palvontoja, juopumisia, murhia, vääriä valoja, kateuksia, pahan puhumisia, palituksia, kuiskauksia, ennusteluja ja sellaisia, jotka eivät miellytä Jumalaa. Näiden asioiden tähden se on saastutettu ja siksi sitä uudistetaan. Mutta sinä kysyit linnusta, miksi se on uupunut, koska se estää auringon tulisia säteitä ja polttavaa kuumuutta koko päivän, siksi se on uupunut. Sillä kuten aiemmin sanoin, jos sen siivet eivät keräisi auringon säteitä, ei mikään elävä olento varjeltuisi. Ja kun ne lepäsivät, tuli yö ja samaan aikaan tulivat kuun vaunut tähtien kanssa. Ja minä Baruk sanoin, Herra, näytä minulle myös. Minä rukoilen, kuinka se menee eteenpäin, missä se lähtee ja missä muodossa se liikkuu. Ja enkeli sanoi, odota, ja sinä tulet pian näkemään senkin. Ja aamulla minä näin senkin, naisen muodossa istuvan vaunuissa, joissa oli pyörät ja sen edessä oli härkiä ja lampaita vaunuissa. Ja samalla tavalla suuri joukko enkeleitä. Ja minä sanoin, Herra, mitä nämä ovat, härjät ja lampaat? Ja hän sanoi minulle, myös ne ovat enkeleitä. Ja taas minä kysyin, miksi se yhteen aikaan kasvaa, mutta toiseen aikaan vähenee? Ja hän sanoi minulle, kuuntele, oi Baruk. Tämän minä näet ja kirjoita Jumalan toisia. Tämän minä näet on kirjoittanut Jumalan toisia kauniimmaksi ja ensimmäisen Aadamin rikoksessa se oli lähes sammailija, kun hän otti käärmeen vaatteeksi. Ja se ei kätkenyt itseään, vaan kasvoi. Ja Jumala oli vihainen sille ja teki sen murheelliseksi ja lyhensi sen päivät. Ja minä sanoin, ja kuinka se ei aina loista, vaan ainoastaan yöllä. Ja enkeli sanoi, kuuntele. Niin kuin kuninkaan läsnä ollessa oviherrat eivät voi puhua vapaasti, kuin kuu ja tähdet ei voi loistaa auringon läsnä ollessa, sillä tähtiä
pidätellään aina, ne jäävät auringon varjoon, ja kuu, vaikka se on vahingoittumaton, kuluu auringon kuumuudesta. Ja kun minä olin oppinut kaikki nämä asiat enkeliltä, hän otti minut ja johdatti neljänteen taivaaseen. Ja minä näin yksitoikkoisen tasangon ja sen keskellä vesialtaan. Ja siinä oli suuri joukko kaikenlaisia lintuja, mutta ei sellaisia kuin täällä maan päällä. Mutta minä näin, kurki oli iso kuin suuri härkä. Ja kaikki linnut olivat suurempia kuin maailmassa. Ja minä kysyin enkeliltä, mikä on tämä tasanko ja mikä tämä allas ja mitä lintuparvet sen ympärillä. Ja enkeli sanoi, kuuntele Baruk, tasanko, jossa on allas ja muita ihmeitä, on paikka, johon vanhurskaiden sielut tulevat. Kun he pitävät kokouksia eläen yhdessä kuorossa. Mutta vesi on sitä, mitä pilvet saavat ja maan päällä sataa ja hedelmät kasvavat. Ja jälleen minä sanoin Herran enkelille, mutta mitä ovat nämä linnut? Ja hän sanoi minulle, ne ovat niitä, jotka lakkaamatta laulavat. Ylistystä Herralle, ja minä sanoin, Herra, kuinka ihmiset sanovat, että vesi, joka laskeutuu sateessa, on merestä? Ja enkeli sanoi, vesi, joka laskeutuu sateessa, myös tämä on merestä ja vesistä maan päältä. Mutta se, joka virkistää hedelmiä, on jälkimmäisestä lähteestä. Tiedä siis tästä lähtien, että tästä lähteestä on se, mitä kutsutaan maan kasteeksi. Ja enkeli otti minut ja johdatti minut sieltä viidenteen taivaaseen, ja portti oli suljettu. Ja minä sanoin, Herra, eikö tämä portti ole auki, että voisimme astua sisään? Ja enkeli sanoi minulle, me emme voi mennä sisään ennen kuin Miikael tulee, jolla on taivaan valtakunnan avaimet, mutta odota ja tulet näkemään Jumalan kunnian. Ja oli suuri ääni kuin ukkonen, ja minä sanoin, Herra, mikä tämä ääni? Ja hän sanoi minulle, nyt Miikael, enkelien komentaja, tulee alas vastaanottamaan ihmisten rukoukset. Ja katso, kuului ääni, avattakoon portit, ja he avasivat ne. Ja oli kuin ukkosen jylinä. Ja Miikael tuli, ja enkeli, joka oli kanssani, meni kasvokkain hänen kanssaan ja sanoi, tervehdys, komentajani ja kaikkien tekojeni komentaja. Ja komentaja Miikael sanoi, tervehdys myös sinulle, veljemme ja ilmestysten tulkitsija niille, jotka kulkevat läpi elämän oikeamielisesti tai siveellisesti. Ja tervehdittyään toisiaan he seisoivat paikoillaan, ja minä näin komentaja Miikaelin pitelevän äärimmäisen suurta astiaa. Sen syvyys oli suuri kuin etäisyys taivaasta maahan ja sen leveys kuin etäisyys pohjoisesta etelään. Ja minä sanoin, Herra, mikä tuo on, jota arkkienkeli Miikael pitelee? Ja hän sanoi minulle, tänne menevät vanhurskaiden ansiot ja sellaiset hyvät teot, joita he tekevät, jotka saatetaan taivaallisen Jumalan eteen. Ja kun keskustelin heidän kanssaan, katso, enkeleitä tuli kantaen koreja täynnä kukkia, ja he antoivat ne Miikaelille.
ja minä kysyin enkeliltä, Herra, keitä nämä ovat? Ja mitä he toivat tänne? Ja hän sanoi minulle, nämä ovat enkeleitä, jotka ovat vanhurskaiden yllä. Ja arkkienkeli otti korit ja heitti ne astiaan. Ja enkeli sanoi minulle, nämä kukat ovat vanhurskaiden ansioita. Ja minä näin toisien enkelien kantavan koreja, jotka eivät olleet tyhjiä eivätkä täysiä. Ja he alkoivat valittaa, eivätkä uskaltaneet tulla lähemmäs, koska heidän saaliinsa ei ollut täydellinen. Mutta Mikael huusi ja sanoi, tulkaa tänne myös te, enkelit, tuokaa mitä olette tuoneet. Ja Mikael oli äärimmäisen murheellinen ja enkeli, joka oli kanssani, koska ne eivät täyttäneet astiaa. Ja silloin tuli samalla tavalla muita enkeleitä itkien ja valittaen ja sanoen pelolla, katso, kuinka me olemme synkistettyjä, oi Herra, sillä meidät johdatettiin pahoille ihmisille, ja me haluamme erota heistä. Mikael sanoi, te ette voi erota heistä, ettei vihollinen hallitsisi loppuun saakka, mutta sanokaa minulle, mitä pyydätte. Ja he sanoivat, me rukoilemme sinua, komentajaamme Mikael, siirrä meidät heistä, sillä emme voi olla pahojen ja tyhmien ihmisten kanssa, sillä heissä ei ole mitään hyvää, vaan kaikenlaista vääryyttä ja ahneutta, sillä me emme näe heitä kirkossa milloinkaan, emmekä henkisten isien joukossa, emmekä missään hyvässä työssä. Mutta missä on murha, siellä he ovat keskellä, ja missä on haureuksia, aviorikoksia, varkauksia, pahan puhumisia, valan rikkomisia, kateuksia, juopumuksia, vääriä valoja, valituksia, kuiskauksia, kuvien palvontaa, ennustelua ja sellaisia, siellä he tekevät niitä tekoja ja muita pahempia. Siksi me vaadimme, että lähtisimme heidän luotaan. Ja Mikael sanoi enkeleille, odottakaa, kunnes kuulen Herralta, mitä tulee tapahtumaan. Ja tuolla hetkellä Mikael lähti ja ovet suljettiin. Ja oli kuin ukkosen ääni. Ja minä kysyin enkeliltä, mikä tämä on, ääni on. Hän sanoi, nyt Mikael on esittämässä ihmisten asioita Jumalalle. Ja tuolla hetkellä Mikael laskeutui ja portti avattiin ja hän toi öljyä. Ja enkeleille, jotka toivat täydet korit, hän täytti ne öljyllä sanoen, viekää se pois ja palkitkaa ystävämme satakertaisesti. Ja ne, jotka ovat ahkerasti tehneet hyviä tekoja, sillä ne, jotka oikeamielisesti kylvävät, myös niittävät oikeamielisesti. Ja hän sanoi myös niille, jotka toivat puoliksi tyhjiä koreja, tuokaa te myös tänne, viekää palkkio, ja niin kuin te olette tuoneetkin, ja viekää se ihmisten pojille. Ja kääntyen hän sanoi myös niille, jotka eivät tuoneet mitään. Ja näin sanoo Herra. Älkää olko kasvoiltanne surullisia, älkää itkekö, älkääkä jättäkö ihmisten poikia yksin, mutta koska he ovat suututtaneet minut teoissaan, menkää ja tehkää heitä kateelliseksi ja vihaisiksi ja ärsyttäkää kansaa vastaan, joka ei ole kansa,
kansaa, jolla ei ole ymmärrystä. Näiden lisäksi lähettäkää matoja ja siivettömiä heinäsirkkoja ja hometta ja muita heinäsirkkoja ja hallaa ja salamoita ja vihaa. Rangaskaa heitä ankarasti miekalla ja kuolemalla, heidän lapsiaan demoneilla. Sillä he eivät kuulleet ääntäni, eivätkä pitäneet käskyjäni, vaan olivat käskyjäni halveksijoita ja röyhkeitä niitä pappeja kohtaan, jotka julistivat sanani heille. Ja kun hän vielä puhui, ovi suljettiin, ja me vetäydyimme. Ja enkeli otti minut ja palautti paikkaan, jossa olin alussa. Ja tultuani itseeni annoin kunnian Jumalalle, joka luki minut sellaisen kunnian arvoiseksi. Siksi myös te, veljeni, jotka saatte sellaisen ilmestyksen, myös te kunnioittakaa Jumalaa, niin että hän myös kunnioittaisi teitä nyt ja aina ja ikuisesti. Aamen.